Tervehdys, minä olen Herra Monoton ja jatketaan Factorio. Olisikaan meillä jakso 3 meneillään? niin vähän jaksoja, mutta joo, nyt sekasin kaikista. Okei. Toi, mitäs mä viimeksi vähän meinasin, että Tyronin tuotantoa pitää boostia ihan sikana. Terästä tuli yllättävän paljon, sitä alettiin tuottaa oikein vauhdilla. Tosin näistä ei paljon käytetäkään vielä, niin ei näe sitten, että mihin asti se oikeasti riittää. Mut joo. Elikkä täällä on ongelmana ironi. Ja mikä se toinen asia oli, mitä tässä piti niinku ruveta tekemään? Eikö niin, se taisi olla se, että punaisia liukuhihnoja, jos rupeis vääntää. Joo. Tässä nyt tuotetaan noita perus liukuhihnoja. Mutta tämä tuotanto on, tämä on vaan kaapattu vähän niin kuin tästä päälinjasta tuollain sivuun ja sitten pienellä voimalla tuotetaan näitä. Tämä ei ole mikään paras mahdollinen paikkakaan tuottaa näitä. Mikä nuo rattaat muuten menee tuolta? Ne menee noille. Ja sieltä, joo. Niissä meinaa vähän niin kuin jäädä jälkeen toi tuotanto. Okei. Okay. Eli mikä suuntaan tämä on menossa? Tämä menee ylhäältä alas. Että mitä jos tehdään tähän tämmönen pieni tommonen mutka. Ja vaihdetaan toikin uuden standardin mukaiseksi punaiseksi ja noin. Mä halusin tähän tehdä vaan ihan tilaa tämän takia, että et voidaan tähän tehdä tämmönen pikkunen. Näitä voi tehdä enemmänkin kerralla. Pikkunen. Tai siis vähän boostitaan tätä vanhaa tässä. Toi taas vie aika paljon noita rattaita ja iron ore, rautapaloja, mitä ne oli. Hemmetti. Mitä ne oikeasti ne oli? Ne on rautalevyjä. Aika paljon niitä lähtee tuolta nyt päälinjalta, että katsotaan. Ja joo, hyvä. Tuota tuotantoa voi boostia helposti noin. Ja tässä on nyt muut, nämä rautarattaat, ratastehtaat on vähän tällaisia niin kuin jumissa, että joo, tätä rattaita ei käytetä tarpeeksi, niin ne vähän kasaantuu vielä tossa, mutta mä luulen, että kohta se asia muuttuu. Nyt voitaisiin tosta Ai! Hetkinen, rikoiks mä muuten äsken jotain? Kun oli vaan yksi tommonen. Ei ollutkaan koko tunnelia käytettävissä. Niin mihkään on kadonnut yksi punainen sillä, että jossain on varmaan toimimaton tunneli sitten. Äkkiseltään ei näe mitään, mutta kai se selviää sitten joskus. Nyt olisi kallioräjähteitä saatavilla. Tai siis tyhjä tynnyri räjähteet. Ja räjähteet, tarviiks ne sitten sitä rikkiä? Mistä sen näkee? Tosta ja joo, rikkiä kivihiltä ja vettä ja kemian tehtaan kautta pitää mennä noitte. Toikin oli joskus aikanaan yksinkertaisempi toi räjähteiden tuotanto. Se ei mun mielestä vaatinut toi kemian tehdasta ollenkaan. Noi, oho. Ja sitten tästä kaapataan tänne sivummalle nää liukuhihnat ja ruvetaan tässä tuottaa punaisia liukuhihnoja. Ja rattaita. Nice. Joo, mutta aletaan tuottaa niitä punaisia sillä lailla nytten. Vaikka se syö taas rautalevytuotantoa pahasti, niin saadaan ainakin tähän alkuun semmonen pikkunen tuotantotehdas niille. Sitä voi sitten myöhemmin laajentaa tässä taas. Ei nyt ruveta nirsoilemaan sen. Miksikä mä näitä kutsuisin? Kun siinä on vähän toi, hei nyt vois muuten, ei kannata vielä. Puolustaja. No tutkitaan näitä perusjuttuja, mihin riittää punainen vihreä.
kun mä en tiedä paljonko tätä mustaa on oikeasti käytettävissä. Noin. Hetkinen. Eiköhän tää riitä. Jos tuotetaan... Ja mitä siinä liukuhinnalle piti työntää? Eikö siinä ollut kaksi asiaa vaan? Tuolla voidaan laajentaa... Joo. Ei tehdä vielä noin pitkäksi sitä, ettei tää mene ihan... Ihan... Persilleen. Hei, tossa on muuten toi. Se korvasi niinku puolet tosta. Mikähän se on kadonnut sitten se yksi? Jossain on puolikas. Ja niin tossakin on, juu, kolme ja yksi. Eli... mitä tehtiin viimeksi? Ei näy tuolla. Hetkinen. Niin joo, tuo kiertää vielä noin mustat tollaan ikävästi. Noi. Täytyy tehdä tähän tommonen suodati. Noi. Nyt se kääntää ne tonne vasemmalle puolelle. Ja oikeastaan voisi tehdä noinkin vielä, ettei... Noi. Nyt se suodattaa sieltä ne väärällä puolella olevat pullot pois. Ja nyt se suodatin poistetaan sitten, ettei se jää siihen. Koska se aiheuttaa myöhemmin katastrofi, just kun tuohon lisätään sininen tiedepäkkäys. Joo. Mitä tarvitaan? Rattaita. Ja toi yksi kummittelee nyt tossa. Täytyy varmaan tutkia koko tehdas sitten, että löytää sen, että mistä puuttuu. Noin. Ja tää meni väärin. Mutta ei se mitään. Tosta vaan puhdistetaan toi ja tähän tyyliin lykätään noi rattaat sitten jostain. Itse asiassa muuten tää... Ei kun niistä käytetään jo tossa hyödyksi noita rattaitakin. Entä työnnetään suoraan tästä jo samalle liukuhihnalle. Mutta tehdäänpäs tänne semmonen pikku juttu. Mitä jos? Käännetään nää ympäri. Ja sitten viedään näin. Lähetetään tästä kahteen suuntaan. Saadaan myöskin yhdistettyä noitten tuotannot tonne. Ja sitten tehdään vaan tuohon tommonen. Noin. Nyt tässä on se etu, että mä voin ottaa ratastuotantoa tästä sitten... jotenkin tämän paketin läpi. Voi voi. Tota noin. Tää on kyllä ihan perseestä. Ei voi muuta sanoa. No. Se on tämmöstä. Mä rakensin liian tiiviisti nää. Kun näähän on väliaikaisia rakenteita. Se on tässä kanssa se tärkeä. Tärkeä juttu. Rattaa pitäisi nyt saada jotenkin. Jos toi käännetään aikaisemmin, otetaan ne tuolta. Ja tästä saadaan vielä sitten noi rattaat ohitte. Hetkinen. Mitä mä äsken ajattelin? Vähän tuli liian tiiviiksi. Joo, noita asuusiksi. Noniin. Eli tosta. Noin, toi menee tonne. Ja toi laitetaan vielä taaimmas. Noin, tosta saadaan puhtaasti rattaita tonne toiseen suuntaan.
Ja sitten se viedään täällä spagetin keskellä minne asti. Niin se pitäisi viedä tonne. Niin toikin muuten selittäisi sen yhden tunneli. Jos mä oon poistanut toisen pään vaan siitä. Ja jossain on tunneli, joka ei johda mihinkään. Että, joo. Kun mä mietin, että se voisi sellainen, että toinen pää on keltainen ja toinen punainen. Että semmoinen varmaan löytyy jostain. Mutta se voi olla myöskin ihan, että mä oon tehnyt vikatunnelin johonkin ja poistanut vaan toisen pään siitä. Noin. Sitten laitetaan ne vaikka puuarkkuun. Sinisellä. Oho, tietenkin. Noin. Sitten nämä voi alkaa tuottaa jo oikeasti niitä. Onks meillä... Mitä täällä on lippaita? Miksi täällä on lippaita? Lipas taas. Ei vitsi, nyt mä taisin tajuta. Lipas. Joo, tää asettelee väärää. Ja toi... Voi paska. Itse asiassa tää muuten tää asetuotanto tässä on... Oh, nyt tuli muuten ensimmäistä kertaa inventaario täyteen sitten. Joo. Eli joo, tää asetuotanto muuten voidaan siirtää pois kokonaan. Ei, tää on huono. Tää on huono sijainti sille. Kiveä, puutakin on ihan pirustia ja kaikkea. Jos heitään tohon laatikkoja sinne... Hetkinen. Jätetään vähän... Ei kun jäikin vähän puuta taskuun, joo. Rattaita on ihan pirustia ja kaikkea tuommoista tilpehööriä. Kevyt haarniska, eikö meillä raskas? Raskas on valittuna, hyvä. Noin. No niin. Ja sitten itse asiassa muuten nämä voidaan korvatakin tolla toiminnalla. Tehdään lisää rattaita. Täytyy vaan vähän päivittää tätä hommaa. Noin. Ne nyt ryöstää tuosta päälinjasta sen suoraan. Sen noin rautalevyt, mitä ne tarvii, mutta... Mutta se on nyt... Tämähänkin on väliaikaista vaan. Mitäs täällä lippaat? Se on aina paha, kun jos nämä linjat saastuu, niin niitä saa sitten puhdistella pitkän aikaa. Joo. Mutta nyt näyttää menevän hyvin. Aha. Noin. Se tarvii vähän vauhtia näköjään. Nää kuluttaa ihan älyttömästi rattaita per... 5. Näin tarvisi niin kuin... No joo, ei voi enempää laittaa syöttöön noihin tehtaisiin oikein. 55. Okei, meillä on ensimmäiset punaiset liukuhiinat. Ja niitä tarvitaan täällä. Täytyy mä asettelin vähän väärin ne. Sillä punaisella saadaan niin kun työnnettyä tuonne pidemmälle. Lähtikö toi oikein? Juu. Noin. Oho. Joo. Nyt se leviää laajemmalle alueelle toi aeronuore tuolta, että... Mut selkeästi tähän tarvitaan lisää boostia. Ja nythän meidän piti tässä jaksossa erityisesti aeronuoretuotantoa niin kuin lisätä. No, tää punaisten liukuhiinojen teko on osa sitä projektia, kuten näkyy.
pitää tunkea vaan lisää tavaraa tuonne liukuhihnoille. Ja nyt täällä on itse asiassa toi terästuotanto vähän sakkaa, tai siis sinne tunketaan ihan liikaa ironia ja rautalevyjä, että et. Nyt tää ei vielä kuvasta sitä todellista tilannetta, jolloin kaikkia raaka-aineita kulutetaan tasaisesti. Eli ironia pitää saada huomattavasti lisää. No niin, nyt siellä työnnetään tuonne perälle asti noisakin. Sitten seuraava olisi tää. Vaihdetaan teräsuuneihin. Mitä toi oli? Hälytys. Rakennus tuhottiin, rakennusta vahinkoitetaan. Hei, nyt siellä on paha hyökkäys tulossa. Vihollisten määrä on tuntematon, mutta vaikutti pahalta. Oho. Joo, täällä on ollut aikamoinen rähinä. Jeps, eli ne hyökkää tähän pisteeseen erityisesti. Annetaan uusia ammuksia näille. Ja nyt olisi hyvä, jos olisi korjaussarjoja. On. Hyvä. Voidaan huoltaakin näitä. Oho. Joo, ne tuli läpi yhdestä kohtaa ja täällä on aika laajat vauriot. Eli niin, voidaan sanoa, että peli on alkanut. Noista tulee nyt jatkuva riasa sitten. Tuossa siinä on yksi tykki. Tosin läpimurtoja varten voisi jättää nämä vanhat tykit tonne. Mutta tää on vaurioitunut. Mielenkiintoista. Täälläkin on vaurioita. Okei. Okei, eli ongelmat on laajempia jo noitten jöklömönkiäisten kanssa, kun mä kuvittelin. Oho. Tää on sittenkin jo metsää. Joo. No tuli paha vahvistettu tuota muuria. Ja siellä on uusi hyökkäys. Joo, tällä kertaa siellä on tulivoimaa monta kertaa enemmän. Jahas, ne hyökkääkin tuolta suunnasta jotenkin. Jahas, se tuo tulee hälytyksiä. Rakennusta vahinkoitetaan. Okei, tää vaatiikin sitten mun huomioon nytten. Vähän enemmänkin. Joo, täytyy rakentaa näitä tykkitorneja lisää ja näitä voisi ruveta kasaan automaattisestikin. Sitten, no, liukuhihnoja olisi paljon, voisi rakentaa automaattisen latausjärjestelmän tänne rintamalle. Mikä tykkitorni taisteli? Se ei ollut tämä. Mutta vahvistetaan tätäkin. Ja tollakin on 100. Yrittikö ne niin kuin... Se oli tuossa yläpuolella jossain.
vitsi, täällä on näitä, nämä vuoristot on ikäviä, tai jyrkänteet. Joutuu hirveästi kiertää. Okei, no on yrittänyt tästä. Eli vahvistetaan. Joo. Laitetaan siihenkin tykkitorni. Okei, eli kaksi pistettä nyt on, mistä ne on yrittänyt vähän kovempaa. No, mä menen tuossa alkiin jyrkänne, että toi vähän grafiikka on tuommoista, kun se on. Joo, eli täytyy seurata tätä mappia tarkemmin. Ja sitten vaihdetaan uuneja vähän se. No toi, tohon täytyy työntää lisää iron orea. Ja tohonkin lisää uudempia uuneja. Noi uudet, kun ne on tuplanopeudella, niin ne voi muuttaa tilannetta aika paljon. Nyt näyttää muuten vähän huonolta. Tai, no, mitä se nyt haluaa sanoa oikeastaan hyvältä, että alkaa niinku täyttyä toi tuotantolinja. Joo. Ehkä. Joo, tää on vähän ikävästi nyt. Laitetaan tollain mieluummin. Joo. No niin, nyt näyttää siltä, että iron ore ei enää pääse tonne perämettään, tai siis tonne perimmille. Joten pitää tätä vähän muokata. Jopa paljon tilaa. No. Ja nyt loppuu punaiset noin. Jos toi työnnetäänkin tosta tonne, niin sitten se jakaa sen kummallekin vähän paremmin. Noniin. Toi boostii jonkin verran tota tuotantoa. Ei se ole läheskään tarpeeksi, mutta. Mut sillä mennään, sillä mennään. Mitäs meillä 9,1 miljoonaa, 9,3 ja 12. Jostain sai tilastoja. Tuotteet. Jos laitetaan tunti, me käytetään 1000 minuutissa. 1000 minuutissa käytetään tota rautamalmia. Kaksitoista tuhatta, 60 000, siitä kun laskee, että kuinka kauan toi rautamalmi esiintymä riittäisi tuolla tahdilla, niin. Miksi täällä on muuten, hei, tais jotain, joo, tässä se on. Meillä on tutkimustyö mennyt pieleen. Se oli koko ajan tossa se, mitä mä ihmettelin silloin aikaisemmin. Joo. No kiva. Ei sen. Onneksi joo. Taas tärkeimmässä systeemissä. Okei. Okay. Joo. Eli mitäs sitten? Jos meidän pitäisi edetä kohti tätä, sininen tiedepaketti. Rikkiä, monimutkaista sähköpiiriä, moottoria. Tää on aikamoinen.
Toi... Mitäs nämä työrobotit? Robotiikka. Luulen, että öljyntuotanto olisi aika kova. Louhintatuottoisuus. Ja täällä on tämmönenkin. Liekiheiti. Mistä saa lasertornit? Hyvä kysymys. Laaserit. Ei tässä saisin niin kuin... Mä haluaisin koko Richard Streen esiin kerralla. Asevoimat 2. Täällä! Lasertykkitorni. Sellaisen valmistamiseen vaaditaan paristoja. Eli palataan taas öljyntuotantoon ja rikin tuotantoon. Joo. Damn. Eli meidän on ruvettava tutkimaan muoveja. Ja öljykentät on tuolla. Kiva. Oikein kiva. Ja me tiedetään, että siellä on öklömönkiäisiä. Ja sitten toi energiantuotanto. Oi vitsi, mä arvasin rakentaa nyt isoja sähkötolppia. Mulla on hetken aikaa semmonen villi idea, että sähkö tuotettaisiin täällä rannikolla. Tossa noin. Hei! Raakaöljyöt saarella. Mut toi saari voi olla... Ei muuten ookka. Ei voi olla. Tuolla on öklömönkiä siellä noin punaiset. Mutta toi saari voi olla täysin vapaa niistä, joten sieltä voitaisiin saada öljyä turvallisesti. Meidän pitää rakentaa tutka-asema. Kutsutaan sitä vaikka sitten pohjoiseksi tutka-asemaksi mielikuvituksellisesti. Joo, rakennetaan tähän tutka-asema. Millainen siitä tulee? Tämä moninkertaistaa meidän kapasiteetti heti. Eikö mä laittanut töpseliäkin? Oi hemmetti. En laittanut töpseliä kiinni. Noni. Okei. Tutka-asema käynnissä. Ja tää kuluttaa muuten aika paljon sähköä. Siihen menee yli pari megawattia. Mut mä uskoisin, että toi on turvallinen paikka. Eli me tarvitaan kivestä tehtyä täyttömaata aika paljon. Mut toi avaa niin uusia mahdollisuuksia, että kun hyökkäys vihollista vastaan tuonne öljykentille, mä luulen, että se olisi tällä teknologialla vähän hauskaa. Mut joo, sähkön tuotanto. Meillä on 16 höyrygeneraattoria. Eli 16 tarvitsisi rakentaa niitä lisää vai? Jos tuplataan taas teho. Jaha, siellä hyökätään. Okei. Aina kun vihollinen hyökkää jostain, niin sen alueen puolustus kolminkertaistetaan. Ja. Mut joo, tää on muuten ikävä nytten kyllä. Mä haluaisin, että tää on keskitettyä tää sähkön tuotanto, että tekisi aina vaan laajemman powerplantin siihen, mutta. Siihen ei nyt olekaan varaa. Itse asiassa laitetaan tänne.
16. Noitakin tarvitaan sitten 8. Sitten annetaan oma rantapumppu sinne. Ja tehdään oikein kunnolla. Joo. Ai niin, tänne tätä piti ruokkia teräksellä aina. Joo. Ja sitten taas katkee puoli tehdasta. Puolesta tehtaasta menee varmaan sähkö pois, kun tekee tuommoisen tempun taas. Nyt mulla on näköjään rautalevyt ihan loppu, kun ei voi tehdä yhtään mitään. Aina oli... Niin, sotatiedepaketteja. Niitä olisi muuten aika paljon saatavilla. Ei paska. Muutama tollanen. No ei tota tarvis. Toi nyt tekee sitten täyttömaata 20. Ja siitä tulee niin kuin yksi pala tuota. No, se käyttää ylimääräisen kiviaineksen sen tekemiseen. Okei, tehdään uusiksi tämä. Laitetaan se tuo. Ja noin. Laitetaan vähän enemmän tota... Vielä lisää. Noni. Mä en tiedä, tuota täyttömaata tullaan tarviin jonkin verran. Niin toi saa syödä sitten ylimääräistä, mitä näiltä polttouunilta jää ylitte. Okei, mä en näköjään liioitellut 3 pika-asettelijalla. Joo. Ei ihan vieläkään saa koko aikaa tuottaa tota, mutta... Joo, laitetaan vielä yksi pika-asettelija siihen. Noin. Joo, nyt se kiviaine ei enää pääse tonne... Välillä pääsee läpitte. Okei. Okay. Joo. Mut näköjään kiviainesta pitää syöttää... No sitä syötetäänkin tuolta joo lisää. Mä ehkä nyt vähän liioittelen tätä tuotantoa. Mitä? Okei, joo. Se ei vaan näyttänyt niitä nuolia äsken. Toi on vähän... On tää vähän liioittelua. Rajoitetaan sitä edes tohon järkevään mittaan. Mut joo. Niin, meillä on paha energiavaje. Varmaan alun perin mä tulin hakemaan siis täältä kiveä. Että voi tehdä noita... Näitä. 8 niitä. Noi on tehtynä. Rantapumppu on tehtynä. Putkia. Joo. Eikä meillä kaikki, mitä tarvitaan voimalaitoksen rakentamiseen. Ja hiili pitäisi vetää tuolta, mutta se on pikkujuttuja. Ja tällä kertaa jätetään näiden yksiköiden väliin pieni tommonen. Hetkinen. Ei tätä voi rakentaa näin tiheeseen.
vai voiko? Itse asiassa nykystandardeilla voi ilmeisesti, koska meillä on isommat noi sähkötolpat, niin se saattaa onnistua. Oho. Onks nää nyt ihan jotenkin... Näyttää niin oudolta. Joo, ei mitään. Joo. Okei, kaikki on yhdistetty sähköverkkoon. Kaikki pitää yhdistää vesiverkkoon. Ei tosta. Mieluummin tosta. Tähän meinaan, mä jätin kahden välin sen takia, että tosta saa kulkuväylän, kun putkien ylitte ei voi hypätä. Jossain on näköjään hajonnut putkikin sitten, koska noitakin on epätasainen määrä, kun inventorisoin, että... Kiva. Sitten nämä polttokäyttöiset, jotka on toimii niin kuin siinä hätäjärjestelmänä, että jos sähkö katkee ja noi ei sitten saakaan hiiltä, niin noi toimii semmoisina pikkusena hätävarana. Niin ja... Vitsi. Miksi eikä noista vihollisista oikeasti kuulu ääntä? Jos ne hyökkää. Onkohan mä joskus pelannut tätä Factorioa sillä ja laittanut ne pois päältä, kun se on, olisi jatkuvaa piipitystä? Vai mikä siinä on niinku... Mikähän siinä on se homman nimi? No, puu on tiellä. Okei. Ai niin, tässä on toi muistokappale. Sen takia tää mutkittelee näin paljon tää. Olikohan se joku korvausnäppäin muuten, ettei tarvitse maalailla näin paljon. Hyvä, ettei liukuhiinat kuluta sähköä sentään. Se olisi aika mielenkiintoinen. Mutta ihan hyvin voisi kuluttaa. Jos ne olisi sellaisia, että vaan toiseen päähän sähkö, niin sitten se menisi... Mutta toisaalta... Sitten olisi ehkä vähän loogista, että niistä saisi vedettyä myös sähköä toista päästä pois. Niin sitten ne toimisi virtajohtimina, mikä ei välttämättä ole niin... Oho. Eiks nää hyppääkä tuolta? No joo. No niin. Samalla boostettiin tota hiilen tuotantoa. Tuliko se powerplantti valmiiksi muuten? Ei sitä varmaan kytketty sähköverkkoon. Noni, ja nyt se käynnistyy. Kaikissa on tuotanto päällä ja se nousi 50% jo tämän käyttöaste. Tosin se edellinen sitten skaalaa alaspäin samalla, että nämä on kaikki aina suoraan verrannollisia siihen käytettyyn energiaan, että ne
luotien teho. Että niitä ei kiinnosta paljon, että mikä voimalaitos on rakennettu ensin tai muuta. Ne kaikki tahdistuu kyllä. Oho. Oho, oho. Selvä. Ne tuli vähän niin kuin yläviistosta. Mikä on mielenkiintoista. No niin, nyt on skannaustuloksia. Oho, sitten kun tää rautamalmi on käytetty, niin... Voi voi. Mutta. Toi raakaöljypaikka on turvallinen. Se olisi nyt johtopäätös tosta. Mitä täällä tapahtuu? Ammustuotanto on lisättävä. Oho, mutta ei, jos ei käänneltäisi noita ympäriinsä. Ja nää on muuten, joo. Tää ei edes ole toiminut täydellä kapasiteella läheskään. Kerätään nämä punaiset pois tästä. Okei. Aika olen toi punastenkin tuotanto aika hyvissä. Voidaan kohta varmaan siirtyä pelkästään käyttämään niitä. Kunhan tää tästä vähän etenee vielä tää peli. Kuinka kauan kestää tuottaa yksi granaatti? Ei tarpeeksi kauan. Nämä yksittäiset perusasettelijat ei pysty täyttämään sitä tarvetta. Näköjään. Mitäs nyt? Se öljy. Meidän on pakko vallottaa ne saaret. Eli toisin sanoen... Täyttömaata oli 150. Mutta sen ei tarvi olla mikään mega leveä sen, kun mennään sinne saarille. Että kunhan vaan sinne pääsee ja saa öljyputket sieltä kentiltä sitten niin vedettyä tänne. Mantereelle, niin kaikki on hyvin. Mut sieltä tulee aika operaatio taas. Mitä hemmettiä? Noni. Yllättäen kivituotantoa tarvis lisätä. Mä en odottanut tämmöstä... Jaa, mikropiirit on loppunut kans. Mä en odottanut, että kivelle olisi näin paljon kysyntää. Ja näin nopeeta siis ainakaan. Oho. Mut joo. Muuria. No muureja ei tarvita nyt enempää, että... Se on ainoastaan tätä täyttömaata tarvitaan pirusti lisää. Täällä näyttää muuten oikein hyvältä tää rautalevituotanto verrattuna siihen, mikä oli jakson alkupuolella. Joo, oikein hyvä. Oh, rattaita on muuten ihan liikaa varastossa. Tai siis taskussa. Mm.
Meinasin just, että mikropiirituotantoa voisi laajentaa. Mut ei kai vielä. Se saa nyt vielä odottaa se puoli. Oho. Nice. Tunketaan näihin tehtaisiin nuo ylimääräiset. Voidaan siirtyä meidän käyttämään pelkästään punaisia nykyään. Oho. Loistavaa. Ai niin. Jos sinne mennään rakentamaan oikeasti se öljypaikka sinne saarille, niin ehkä viedään sähköt samalla sinne. Sähköt samalla. Sitten kyllä... Rautalevyt, joo. Sitten kyllä samalla voisi vetää sieltä putkekin takaisin tänne mantereelle. Ja. Mutta ehkä siinä on taas liikaa häsläämistä sillain. Yhdelle kerralle, että mennään nyt toteen, että pääseekö sinne edes. Okei. Ne on hyökännyt tohonkin. Oho. Ei ollutkaan kiväritornia valmiina. Mutta jos vaihdetaan sinne paremmat luodit ainakin, niin saadaan... Noin. Saadaan edes jotain boostia tohon. Mä en tiedä, noille ei varmaan ihan hirveästi älliä on noilla vihollisilla, että ne ei vaihtele sen mukaan, että missä on heikompi puolustus tai mitään, että ne vaan hyökkää massalla. Sitten. Okei. Päästiin saarelle. Tää on vähän rikkonaista, mutta... Hetkinen. Ei kun ne on, joo. Mä muistin väärin. Ne onkin, ne oli täällä vasta pohjoissa. Pohjoisempana. Sitten 5 öljyjalostamaa lisää. Ei kun jalostamaa, kun... Ja joo, 7 yhteensä. Okei. Varmaan vedetään tähän tota... Ei tosta. Ei hälytys. Toi kuulostaa pahalta hälytykseltä jopa. Toi on erittäin huono tilanne. Ne hyökkää just sellaiseen kohtaan, missä ei ole mitään puolustusta oikeastaan. Ja just silloin, kun mä olin kauimman mahdollisessa pisteessä koko paikassa. Voi olla, että joudutaan ottaa ihan seivistäkin, koska... Jos ne pääsee ton puolustuksen läpi, niin seuraavaksi ne tuhoaa sitten niin paljon kaikkea, että... Että ei mitään rajaa. Okei. Eikö ne ole vielä päässyt puolustuksen läpi? Vai tuosko ne vaan... Tossa ne on. No niin, ne pääsi tänne. Mitä? Okei. Ne tuli puolustuksen läpi, mutta onneksi ne jotenkin harhaili tuolla vaan. Okei, eli tää puolustus. Toi oli paha. Mites tää toimii?
Ei ole vain ammuksia tarpeeksi mukana. Ei, ne tuos yhden tykkitornin varmaan tuossa matkalla. Noni. Perhana. Hyvään aikaa hyökkäs. Joku voisi vaikka kuvitella, että se oli suunniteltua. Voitaan parit. Kolme kasaa muuria. No ei, pari kasaa riittää. Himskattivia. Kuten mä sanoin, siitä se alkoi, että nyt täytyy sitten olla varuillaan. Toi... No itse asiassa tehdään tämmönen temppu. Taas tää perinteinen, että lopusta sitten vedetään laatikkoon kaikki luodit. Ja mä voin poimia ne myöhemmin tosta. Eikä laita mitään rajaa siihen. Onks meillä tutkimus? Niin, me tutkitaan kineettisten ammusten tuhovoimaa, eli loistavaa. Ammuksia ei muuten tullut tarpeeksi sieltä, ei millään. No. Onko tässä jotain vikaa? Kuparin tuotanto, hei! Meidän pitäisi boostia nyt kuparin tuotantoa aika paljon näköjään. Joo. Okei, tää nyt taas... Mitäs meillä... Mitäs sähkö? Ei edes 20 megawattia vielä. Noni, tää on muuten hyvä tapa boostia. Kuparin kulutus on aika maltillista tässä vaiheessa peliä vielä. Onko meillä kaivosporia? Niin. Aika maltillista joo toi kaivos... kuparin käyttö. Noin. Hyvin menee. Eiköhän tuolla muutamat lippaat jo rakenneta. Onks tää muuten meidän... Niin, tää on ainut kuparin tuotantopaikka. Ja täällä on vähän... Noin. Noi. Tätä ei oikeastaan tarvisi muuttaa punaiseksi tässä kohtaa, mutta menkää nyt samaan päivitykseen. Sitä voisi jatkaa tuota samaa kehityslinjaa, mutta ei tarvi. Noi luodit on ilmeisesti aika tehokkaita vielä tässä vaiheessa peliä, niin ei tarvitse ruveta niitten kanssa sitten pelleilee. 108. Toi punaisten luotien tuotanto, se on niin hidasta. Joo, okei, tää piste tarvii apua. Noin tohon 200, tuolla on 91.
Ja mitäs täällä oli nämä? Tolle. Noin. Mitäs täällä on? 75. 25. Täytyy varmaan antaa noin vuodet tonne. Ja... Noniin. Noilla puolustaa jonkin aikaa. Ja täältä on päästy muuten läpikin. Ja hetkinen. Ja niin, jos ne pääsee läpi, niin eihän noi tykkitornit sitten enää mitään mahda. Joo. Damn. Eli. Lisämuuri tohon vielä. Uusi standardi, kenties. Joo. Ei tämä ihan, ei tämä tästä uutta standardia joo tee. Mutta... Okei. Tämä peli eteni aika nopeasti sillä, että ei mitään hyökkäyksiä. Sitten yhtäkkiä onkin tämmöistä, että puolustukseen tarvittaisiin ihan mielettömästi resursseja. Ja nyt vedetään jo tuplamuuria tänne. Ja sitten oikeasti joo, mä ehkä teen tästä uuden standardin. Että noitakin ympäröidään sitten muurilla. Hyökkääksiä joku? Vois olla. Ellei tuohon rakennettu pesää. Se voi olla hieman ikävää, jos ne laajentuu tuohon ihan muureille. Mites? Joo, sitä alkaa taas olla näköjään tunnin jakso. Tunnin jakso mennyt. Mutta käydään nyt tuo öljynjalostuspaikalla vielä. Ja vedetään sinne tää... Oikein meinaa. Suuri jännitelinja. Tämä muuten voi olla huono. Juuri tämän takia. Toi pylväs vie niin paljon tilaa, että ei tästä meinaa mahtua sen putket tonne. Eiköhän pari riitä. Jaa, se oli näin kaukana. Nyt. Joo, tästä voidaan laittaa näihin pikkutolppiin. Noin. Okei. Sitten pitäisi rakentaa tänne putkisto. Pitäisi rakentaa. Oho, mitä hemmettiä? Eikä, niin joo, vesiputkissakin oli. Tai no, nesteputkissa oikeastaan, koska näissä voidaan kuljettaa vettä tai mitä tahansa muuta nestettä. Eiks? No, niin no toisaalta. Eiks putki ole silloin putki vaan? Eiks putkessa kulje aina neste? Tai pitäisi kulkea? En tiedä. Jas. Pinoasettelija. Niin tää on joo se. Ei tarvitse tietää semmoisesta mitään vielä.
Onko tämä robotiikka? Eikö tämä on puolustaja? Mä en näe mitään täällä, mutta... Joo. Noin. Ja sitten... Ai, tuolla on noita putkia kanssa. Jos tohon... Tähän tehdään sitten jo toi, että lähdetään meneen maaputkella pelkästään. Laitetaan toi tutkintaan, toi louhintatuottoisuus. Noniin. Öljypumppu käynnistyy. Mut sitten... Ei mulla riitä metallit. Ja sitten tänne pitäisi rakentaa toi... missä se muuten on? Toi, pumppu. Ja se vaatisi moottori. Niin joo, mutta toi on ongelma. Tää öljy... Tää on aika kaukana. Ja kun tässä on olemassa semmonen... semmonen jonkinnäköinen nestesimulaatio, että mitä pidempi putki tää on, niin sitä paskemmin toi kulkee. Siellä pitää olla painetta sitten. Joo. Mut päästiin tohon asti. Eli paljon menee rautalevyä, putkia ja muuta paskaa vielä, että saadaan se tuolta vedettyä tänne. Ja öljyjalostamot, ne on rakennettava sitten tähän ihan vaan. Heti rannikolle. Kauaksi kaikista muusta näköjään. Joo. Ne on rakentanut pesän ilmeisesti tonnekin. Joo, ne lähestyy. Ikävästi. Voisi kerätä tätä terästä talteen. Joo, sitten tuli ihan pirusti taskuun. Ei sitten se Ironin tuotannon boostiminen, se ei hirveästi edennyt tässä jaksossa, mutta... Sellaista se välillä on. Ei mä ihan suunnitelmien mukaan nämä hommat. Hommat ei mene, joo. Vitsi, nyt mun tuli tämmönen vielä oikein viimeinen. Et pakko rakentaa tähänkin. Oho, no joo. Toi oli vaan tommonen päähänpisto vielä tohon. Noin. Ja, eiköhän pistetä jakso pakettiin ja ihmetellään ensi kerralla, mitä on tullut tehtyä taas. Nyt alkaa näitä parempia luoteja olemaan. Joo. Puolustusta pitää boostia ensi kerralla ja sitten toi öljyntuotanto laittaa alulle ja rikin käsittelyä, paristoja ja mitä lie, moottoreitakin varmaan ja kaikkea niinku. Noin lyhyesti vaan, että kaikkea tarvitaan lisää ja paljon. Mut joo, ei mitään. Se oli päivän jakso. Kiitoksia katselemisesta ja se on moro.